Katselen tässä tätä teemaa lastensuojelun monialainen tukimalli sijoitetun lapsen koulunkäyntiin vähän vertikaalisen integraation sisäisestä näkökulmasta. Mulla on ollut ilo omassa työhistoriassani työskennellä varhaiskasvatuksen, opetuksen, psykologityön, lastensuojelun kehittämisen ja työohjauksen kentillä. Ja sillä tavalla olen tehnyt pinnallisesti ja leveästi ja pikemmin kuin syvästi ja kapeasti. Mutta ehkä siitä on ollut tässä työssä nyt iloa. Mä tuun tässä esityksessä käymään lyhyesti läpi, mistä on kyse, kun puhutaan sisukasmallista sijoitetun lapsen koulunkäynnin tuesta. Taustatan vähän tätä asiaa, esittelen lyhyesti tämän työskentelymallin ja sitten kerron vähän, että miten tätä on arvioitu ja minkälaisia tuotoksia, tuloksia ja vaikutuksia tällä on ollut. Ja jos joku kiinnostuu enemmän, niin tuossa salin ovien takana on pöydällä materiaaleja tästä näin ja myöskin semmoista, mitä voi ottaa mukaan. Sisukas on sijaishuollon sosiaalityön monialainen työskentelymalli alakouluikäisten lasten koulunkäynnin psyykkisen hyvinvoinnin ja syrjäytymisen ehkäisemiseksi. Ja tämä malli on kehitetty ja pilotoitu ja arvioitu Keski-Suomessa nyt viimeisen 5 vuoden aikana. Ja tässä on esikuvana ollut ruotsalainen Skolfan-malli, joka on levinnyt laajalle Ruotsiin jo 27 kuntaan. Siellä on laaja tämmöinen monialainen toimijaverkosto, jota koordinoi Almenna Barnhuset-säätiö. Lisäksi tämä samantapainen työskentelymalli on Norjassa pilotoitu hyvin tuloksin ja Tanskassa 200 lapsen pilotti on meneillään tanskalaisena sovelluksena paraikaa. Lähtökohtana tälle työskentelylle oli tämä asia, joka varmaan kaikki täällä olijat tietää, ja jota on kurja kertoa niin kuin tässä valossa, mutta sijoitetut lapset on riskiryhmä siinä mielessä, että tutkimusten mukaan heillä on muita suurempi riski alisuoriutumiseen koulussa, heikkoon koulumenestykseen, sosioemotionaaliseen oppimisen pulmiin, ja heidän kohdallaan on tyypillisempää se, että opinnot saattaa keskeytyä. Tulee koulupoissaoloja peruskouluaikana jo, tai peruskoulun päästötodistus on niin huono, että ei pääse jatko-opintoihin. Ja tulee tämmöisiä syrjäytymisiä koulupolulta, jotka sitten tulee valtavan kalliiksi, niin kuin me kaikki tiedetään. Sillä voi olla seurauksia sitten sille, että tulee työttömyyttä, tutkimusten mukaan teinivanhemmuus on yleisempää, ja monet psyykkiset ja somaattiset sairaudet on yleisempiä. Ja tämä on kallista lystiä niin inhimillisesti ottaen kuin taloudellisestikin. Mutta sitten samanaikaisesti haluan tietenkin korostaa, että tämä ei koske kaikkia sijoitettuja ja huostaanotettuja lapsia. Monet selviytyy hienosti koulusta ja koulu on heille turvapaikka ja selviytymiskeino myös. Ja positiivista on myöskin se, että tutkitusti on pystytty myöskin osoittamaan, että koulutus on yksi tärkeimmistä suojaavista tekijöistä näiden lasten elämässä. Se on kaikille lapsille yksi tärkein suojakeino, mutta näille se on Winner-Jungin Tukholman yliopiston sosiaalityön professorin mukaan elintärkeä. Tässä lyhyesti vaan nuolella kuvattuna se, että miten tämä kehittämisprosessi tässä mallissa on edennyt. Eli aluksi huolellisella sijoitettujen lasten ja nuorten kuulemisella ja heidän kanssaan työskentelyssä, mikä mättää, mitä pitää kehittää, ja sama sitten tämän moniammatillisten ihmisten kanssa tehtynä. Ja huolellinen tutkimukseen perustuminen yhteistyössä Jyväskylän yliopiston kanssa, ja sieltä tosiaankin sitten löytynyt näitä mielenkiintoisia interventioita, joista niin kuin kiinnostavin tämä ruotsalainen Skolfan-malli, jota lähdettiin nyt sitten sinne verkottumaan ja kehittämään suomalaista sovellusta. Ja tämä sovellus tosiaan pilotoitiin ja arvioitiin tuolla Keski-Suomessa ja nyt meillä on sitten tulokset käsillä ja juurruttaminen ja levittäminen käynnissä. Toteutuksena tässä puhutaan nyt sellaisesta mallista, että meillä koottiin tämmöinen konsultoiva monialainen tiimi Keski-Suomen alueelle. Ja tämä mahdollisti nyt sitten Raha-automaattiyhdistys, kiitos sinne. Eli tämä tapahtui kolmannen sektorin toimesta. Pesäpuuhun palkattiin psykologi, erityisopettaja ja sosiaalityöntekijä koordinoimaan sijoitettujen lasten koulunkäynnin tukea. Me verkotottiin Jyväskylän
sijaishuoltoon ja saimme sieltä yhteistyöhön mukaan 7 lapsen asioista vastaavaa sosiaalityöntekijää ja heidän asiakaslapsiaan, 20 pitkäaikaisesti perhehoitoon tai perhekotiin sijoitettua alakouluikäistä esi- ja alakouluikäistä lasta oli tässä prosessissa nyt sitten mukana. Ja se kosketti tämä työskentely 17 alakoulua ja 6 päiväkotia Keski-Suomessa ja 9 kuntaa. Ja sen vielä sanon tuosta tiimistä, että tässä oli liikkuva tiimi, eli tässä vietiin apua lähelle lasta ja lapsen lähipiiriä. Konsultoiva tiimi ei sinällään tehnyt sitä tukitoimia, vaan se tapahtui lapsen omassa koulussa, oppilashuollossa, sijaishuollossa ja biologisessa perheessä. Tässä vielä kuvattuna tuo vaaleanvihreä rinki on nyt sit se konsultoiva tiimi tämän oppilaan, koulun, sijaisperheen ja oppilashuollon ympärillä. Ja tässä on tämän intervention kulku. Eli ihan alkajaisiksi kartoitettiin näiden sijoitettujen lasten tuen tarpeet pedagogisin ja psykologisin testein ja selvityksin. Sellaisiin testeihin, jotka on yleisesti käytössä koulussa ja koulupsykologityössä. Tarjottiin 2 vuoden räätälöity tuki. Ja sittenpä katsottiin 2 vuoden jälkeen, että mitä hyötyjä tästä oli tästä interventioista tekemällä samat kartoitukset uudelleen. No sitten ihan vielä pähkinänkuoreen puristettuna, että minkälainen tämä malli oli. Me nostettiin lapsi keskiöön tässä työskentelyssä ja lähdettiin lapsilähtöisesti lähestyä tämän lapsen tilannetta. Eli se tarkoitti sitä, että tässä hankkeessa meillä oli mahdollisuus mennä sijaisperheeseen ja tavata ensin siellä sijaisperheessä lasta ja jutella ja työskennellä toiminnallisesti hänen kanssaan, että miltä se koulutyö näyttää. Ja sen jälkeen sitten koululla. Mutta ideana oli se, että tämän lapsen ympärille koottiin nyt tämä kannatteleva verkosto. Ne lähiaikuiset ja sitten heidän tukenaan tämä konsultoiva tiimi. Siten, että fokus oli nyt pois sitä lapsen diagnoosista ja ongelmista. Fokus oli siinä, että miten voidaan rakentaa sitä lapsen oppimista ja psyykkistä hyvinvointia parhaiten tukeva ympäristö. Primusmoottorina oli lapsen oma sosiaalityöntekijä. Ja tämä vaati tietenkin työtä. Te tiedätte kaikki sosiaalityön paineet tällä hetkellä. Tässä konsultoiva tiimi oli apuna. Me koottiin nämä lapsen omat sosiaalityöntekijät tämmöisiin säännöllisesti kokoontuviin innostamoihin, jossa lähdettiin kehittämään tätä sosiaalityötä yhdessä. Mutta tässä mallissa sosiaalityö oli siis yhteydessä lapsen huoltajiin, tähän sijaisperheeseen ja kouluun. Eli alakoulu oli alkamassa tai oli tapahtunut muutos, koulunvaihdos, joka vaati sen, että nyt täytyy koota yhteen tämä monialainen tiimi yhteiseen dialogiin. Koska meille tuli paljon viestiä koulusta siitä, että koulu ei tiedä, kuka on lapsen sosiaalityöntekijä, koulu on aivan pihalla, paperit tulee myöhässä, opettelee mitään käsitystä, kuka tämä lapsi on, ja lapsella voi olla aikamoisia käyttäytymisen pulmia tai opettajalle se lapsi voi olla täysi kysymysmerkki. Ja sitten toisaalta sosiaalityöllä ei ollut mitään käsitystä siitä, että miten se kolmiportainen tuki ja mikä se tukimuodot koulussa on. Ja sijaisvanhempien viesti oli näissä ennakkokyselyissä, että he taistelee täysin yksin näiden lasten oikeuksien puolesta ja tuen puolesta koulussa. Sitä ei saa. Ja sosiaalityöntekijä ei saa kiinni, ja he on hankalia vanhempia siellä koulussa. Mutta tässä oli nyt ideana, että koottiin koko tämä porukka alkutapaamiseen ja monialaiseen dialogiin. Ja fokus oli nimenomaan siinä, että sijaisvanhemmat ja lapsi on siellä tasavertaisina kumppaneina niin kuin keskustelemassa tämän lapsen tilanteesta. Ja siinä vaadittiin jotenkin tätä konsultoivaa tiimiä, koska nämä käytännöt tähän monialaiseen dialogiin niin kuin ei välttämättä ollut ihan hanskassa. Huomattiin paljon sitä, että kuinka helposti se puhe liukui sinne lapsen pään yli ja alettiin puhua niistä ongelmista ja jotenkin sitä lapsen ongelmista. Ja tässä niin kuin yritettiin pitää se puhe siinä, että miten me verkostona nyt voitaisiin auttaa parhaalla tavalla tätä lasta ja minkälaista apua tässä voisi olla tarjolla, mitkä meidän erilaiset roolit on työntekijöinä tässä, niiden aukosua. Ja sitten sovittiin siitä, että aloitetaan tämän lapsen kanssa tämän mallin mukainen alkukartoitus. Ja tämän konsultoivan tiimin psykologi ja
Erityisopettaja testasi lapset ja teki tietyt kyselyt myös vanhemmille ja opettajille. Ja sitten sen jälkeen annettiin palautet näistä tutkimustuloksista ja laadittiin lapselle yhdessä oppimissuunnitelma siellä koulussa ja jaettiin vastuut. Sitten kirjattiin vastuut, koulu tätä, koti tätä ja mahdollisesti sitten tarvitaanko avustajia ja muita. Käynnistyi kaksivuotinen tuki, jossa tämä tiimi kokoontui 3 kuukauden välein tarkistaa, missä mennään. Ja sitten suoritettiin uusintakartoitus samoin mittarein ja annettiin palaute lapsille. Ja tässä oli näkökulma nyt tämmöinen voimavaraistava. Me nostettiin esiin nimenomaan ne, missä nähtiin myönteinen muutos lapsissa, missä nähtiin vahvuudet. Ja saateltiin tämä lapsi jatkotukeen sinne omaan oppilashuoltoon siten, että ideana on, että seuranta jatkuisi yläkoulun loppuun vähintään kerran vuodessa vähän tarpeen mukaisesti. Arviointi suoritettiin tässä mallissa siten, että toistettiin tämä alku- ja lopun mittaus samanlaisena. Ja siellä oli psykologisessa kartoituksessa yleisin kognitiiviset testit ja sitten SDQ, vahvuusvaikuttavuuskysely sekä CBCL, Ahenbach, tämmöinen psykiatristen oireiden mittari meillä käytössä. Ja sitten pedagogisella puolella lukeminen, kirjoittaminen ja matikan taidot. Ihan yleisin erityispedan testejä. Mä en ole tähän nyt niitä käynyt hirveästi erittelee. Ja se 2 vuoden tuki tosiaan kolmiportaisena tukena koulussa, oppilashuollon tukena, kotona kasvatuksen konsultointina, läksyjen teon konsultointina. Ja yhteistyötä tehtiin paljon tässä nimenomaan perustaitojen vahvistamisessa näillä alakouluikäisillä. Se oli tärkeää. Ja sitten paljon oli näitä psyykkisen ja sosioemotionaalisen puolen vaikeuksia näillä lapsilla, niin sitten meillä tehtiin sitten konsultaatiopyyntöjä lastenpsykiatrialle ja perheneuvolaan. Mitä tästä sitten huomattiin? Lyhyesti, akateemiset taidot edisty lähes kaikilla näillä lapsilla. Matematiikka, oikeinkirjoitus ja luetun ymmärtäminen parani, lukemissujuvuus oli hankalammin kuntoutettava, siinä oli vielä haasteita. Mutta erityisesti oli kiinnostavaa, että eniten hyötyi tämä heikommin suoriutuvien ryhmä. Psykososiaalisessa hyvinvoinnissa nämä lapset erottuivat selvästi vertaisistaan, vaikka tämä oli randomi ryhmä, jotka oli mukana, mutta heillä oli kyllä ihan selkeästi enemmän käyttäytymisen ja emotionaalisen puolen ongelmia, ja voi sen hyvin ymmärtää monia muutoksia ja menetyksiä, traumoja elämässä. Mutta tässäkin tapahtui myönteisiä muutoksia. Ja sitten nämä lapset, joilla oli vahvoja tuen tarpeita, niin pystyttiin saattelemaan, tukemaan enemmän sitä, että nämä lapset sai tosiaan lähetteitä sinne lastenpsykiatrialle ja pääsi perheneuvola asiakkaaksi. Tässä jouduttiin käymään ihan taistoja, niin kuin tässä edellä kuultiin, että resurssit on tiukat. No mitäs tuloksia tästä nyt tuli? Tässä syntyi tämmöinen monitoimijainen systemaattinen arvioitu malli, jota pilotoitiin. Ja tulokset oli tosi rohkaisevia ja ne oli samansuuntaisia kuin muissa Pohjoismaissa on saatu. Eli meillä on tässä tämmöinen pohjoismainen rintama nyt sijoitetun lapsen puolesta meneillään. Ja sitten me koottiin laadullista tietoa tietenkin koko ajan. Me tavattiin lapsia, koottiin tietoa ja kerättiin heitä myöskin haastatteluin ja toiminnallisesti tietoa samoin näiltä kaikilta muilta osapuolilta. Ja kyllä niin kuin lasten kokemana niin he nautti tästä saamastaan niin kuin huomiosta ja siitä, että he sai tukea. Ja sijaisvanhemmat olivat valtavan niin kuin kiitollisia siitä, että he nyt kerrankin niin ei tarvinnut olla se räksyttävä vanhempi, vaan he sai sen niin tuen siihen ja heitä kuultiin. Opettajat hyötyi tästä, että he sai niin kuin lastensuojelta tietoa ja lastensuojelu hyötyi siitä, että heille tuli niin kuin lapsituntemus lisääntyi. Että he saivat sitä moniammatillista tietoa sitä lapsista oman työnsä tueksi, sitä arviota, mitä he todella tarvitsi. Ja sitten he antoivat palautetta siitä, että oli mahtavaa työskennellä psykologin kanssa rinnakkain. Niin kuin ne haastattelukäytännöt ja muut niin kuin dialogin käymiskäytännöt, niin että he hyötyivät hirveästi siitä. No, kuultiin nämä myönteiset tulokset oppimisessa ja hyvinvoinnissa. Mutta että myöskin aikuisten osaaminen koulussa ja tässä kentällä vahvistui. Ja se oli osa syynä siinä, että me tosiaankin tehtiin myöskin paljon
koulutustyötä, seminaareja, koulutusprosesseja, joihin me saatiin myöskin opetusministeriön tuki. Eli tässä seistiin niin kahden ministeriön rahoilla ja seistään vieläkin, mutta että se oli niin hyödyllistä tapaa yhdistää. Meillä oli niin jotenkin se yhdistävä tekijä oli se haasteet, ehkä mitä näiden lasten kanssa on. Se kiinnosti kaikkia. Tämä malli palkittiin tänä vuonna talentia hyvänä käytäntönä ja Terveysos 2-palkinto saatiin myöskin. Tuotoksina nyt sitten syntyi nämä materiaalit, jotka on teidän kaikkien saatavilla www.sijoitettulapsikoulussa.fi-sivustolla tulostettavissa, myös pesäpuustapaperiversioina hankittavissa edullisesti. Lisäksi tässä tuotettiin pohjoismaisena yhteistyönä 2 prosessia, jossa kuultiin sijoitettuja nuoria ja lapsia, joista tuotettiin elokuvia ja raportteja, ja ne löytyy myös tuolta sivustolta. No, mitä vaikutuksia? Tämän avulla me saatiin konsultaatioapu lähelle lasta. Yhteistyö tiivistyi. Ja tällä tavoin näitä suojaavia tekijöitä pystyttiin vahvistamaan lapsen elämässä ja ehkä nyt tällä tavalla puuttua sijoitusten katkeamiseen ja siihen, että nämä lapset eivät putoaisi koulupolulta tämän varhaisen puuttumisen ansiosta. Mainostan vielä näitä maksuttomia seminaareja. Me ollaan tulossa Pohjois-Savoon ja Etelä-Savoon tämän mallin kanssa nyt Rytinällä marraskuussa. Mutta kiitos. Kiitos. Täällä on vähän ylitetty aikaa 1 tai 2 lyhyen kysymykseen. Ehkä voitaisiin ottaa siellä. Matti. Eksoten esityksen virittämänä kysyn vaan lyhyesti, että onko meille syntymässä jostakin kansainvälinen kirjallisuuskatsaus integroiduista palveluista, erityisesti perheiden näkökulmasta? En tiedä, onko syntymässä, mutta olisi tosi tärkeää, että haastetaan itsemme ja kaikki yliopistot vastaamaan tähän tarpeeseen. Joo, kiitos oikein erinomaisesta esityksestä. Jäin vaan miettimään, että jos sitten niin kuin ajatellen jatkoa ja tämän mallin levittämistä, niin löytyisikö mitään mahdollisuuksia, kun nythän oppilas- ja opiskelijahuoltolain mukaan niin koulussa on tämä monialainen niin kuin asiantuntijaryhmä. Että voisiko ajatella, että tämän tyyppistä mallia saisi niin kuin tuettuna sen sitten käyttöön. Nythän kuraattori ei ollut tuossa lainkaan mukana ja tiedän, että kuraattorit voi olla sosionomeja, mutta jotkut kuraattorit voi olla sosiaalityöntekijöitä, että ja päästäisikö tähän niin kuin sit vielä niin kuin aikaisemmin. Joo, hyvä pointti. Me pyrittiin tässä noudattaa aika lailla Ruotsin mallia, että me saataisiin sellainen vertailukelpoinen arviointi tähän, mutta ihan totta, miksi ei tässä voisi olla tässä alueellisessa tai maakunnallisessa tiimissä mukana kuraattori tai lastenpsykiatrian osaaja. Ja sitten se, että tämä tuki toteutuu oppilashuollossa niin tehostetussa ja erityisessä tuessa aika pitkälti ja yksilöllisessä oppilashuollossa. Että sikäli ok, mutta havainto se, koulussa ei ole riittävästi tietoa sijoitettujen lasten niin kuin erityiskysymyksistä eikä oppilashuollossa. Ja siksi mä suosittelisin, että jos mulla valta olisi maan päällä, niin maakuntiin kyllä oikeasti tällaista konsultoivaa tiimiä lastensuojelun sijaishuoltoon, jolloin se tiimi voisi toimia myöskin muissa tehtävissä, niin kuin jos siellä on psykologista tai lastenpsykiatrista osaamista, niin sijaisvanhempien tuessa ja näin poispäin. Kiitos. Tämä on niin mielenkiintoinen. Tässä olisi varmasti paljon keskusteltavaa. Tauolla ottakaa puheeksi ja jatketaan tätä keskustelua. Meidän on pakko jatkaa.